Onks nää nyt hyvin? Onks tää tapaaminen sun mielestä joku vitsi? Ei tietenkään. No mihin sä pyrit? Sinne reissun lukio, johon mä sanoin. Tolla asenteella sä pääset pellekouluun, etkä minnekään huippuoppilaitokseen. Häh? Tervetuloa juttelemaan jatko-opinnoista sitten, kun saat käyttäytyä. Ei hemmetti. Täyttää, mistä ei tuule? Käyttäytynyt ihan hyvin. Ja saanut hyviä numeroita. Kerran vaan oli myöhässä. Se oli turha tunti. Juu. Okei, tänään on ollut tosi outo päivä. Kaikki muu etkä ihan kuuma muu. Chika nyt. Sä oot törkeästi eka. Se kyllä johtuu ihan vaan siitä, että sulla... Mut hei, musta tuntuu, että se johtuu siitä, että ne ei tullut mun bileisiin, niin niitä alkoi kaduttaa. Ois kyllä katsinut tulla. Niin vissi, pitää mennä. No, nähdään. Saanko mä ottaa susta kuvan? Ai miksi? Mulla on muotiblogi ja mä kerään kuvia koulun styleimmista tyypeistä. Miksi sit tullut mun bileisiin? Jos mä oon susta kerran niin cool. Sori, oli muuta menoa. Bileet tulee lisää. Ota vaan se kuva. Kiitti. Tästä tulee mun blogin helmi. Mikä meininki? Mitä meni treffit Topunkaan? No hurskainen oli harvinaisen kireä. Mä olin joku 5 minuuttia myöhässä, sit sä heti mut pihalle. Ehkä se ei ollut ottanut aamulääkkeitä. Mut loppupäivä menikin sitä aika nappiin. Vähän juttuu Vanessan kanssa ja silleen. Vanessan kanssa? Mitä ihmettä? Sä oot lisännyt musta kuvan Facebookiin. Ai hurskainen. No ei kun Vanessa. Ja mikä hemmetti toitte? Ei hemmetti. Tuossa on melkein 50 laikkia. Sä oot suosittu. Sun pitäis kiittää mua. Ei jumalauta, Janne. Sä saat maksaa tästä. Lopeta toi keuhkoaminen. Se oli läppää. Keksi parempi, idiotti. Sä sammuit, mä löysin tussin. Sä olisit ite tehnyt ihan saman. Mut sulla vaan nousis pointsit. Mulle nauraa koko koulu. Ja maailma. Kuule Talle, ei sulle se ole niin paljon kavereita. Puolet luokasta on hyväksynyt sun kaveripyyntöä. Nyt lopeta. Tää ei ole yhtään hauskaa. Kyllä me saadaan toi veke. No entä se kuva? Mä luulin, että Vanessa mut flirttailee mulle. Ne vaan nauraa. Ja sun takia mä ryssin myös sen opon tapaamisen. Mä en tiedä, miksi ihmeessä mä oon sun kaveri.